Unitutkimusassistentti Susan Pihl, mitkä ovat sinun mielestäsi tärkeimmät uniongelmat tavallisilla ihmisillä? No yleensä unettomuus on kaikkein tärkein ja yleisin ainakin ongelmista. Sen jälkeen sitten uniapnea, kova kuorsaus, sitten levottomat jalat ja sitten sen jälkeen tulee tällaiset muut kohtaukselliset tilat, kuten unissa kävely, unissa puhuminen, hampaiden narskuttelu tai jotkut muut harvinaisemmat unihäiriöt. Ihan äkkiä ei tule mieleen, että hampaiden narskuttelu olisi uniongelma. Millä lailla se on uniongelma? No se tietysti aiheuttaa sellaista niin kuin, ehkä pientä heräilyä, jos narskuttelee kovastikin. Sitten tietysti hampaille ja leukaluille iso ongelma. Aiheuttaa tämmöisiä jännityspäänsärkyjä ja kasvosärkyjä ja muita. Se luetaan niin tämmöisiin yön aikaisiin kohtauksellisiin tiloihin, vaikka se ei varsinaisesti niin uneen liity. Entä sitten levottomat jalat? Se kuulostaa ihan hauskalta, mutta ilmeisesti se ei ole ollenkaan hauskaa. Mitä se oikeasti on? Joo, puhutaankin semmoista levottomat jalat oireyhtymästä. Eli joillakin ihmisillä se saattaa esiintyä myös käsissä tai pään alueella, mutta yleisimmin se on sitten niin kuin alaraajojen ongelma. Ja se on oikeastaan aika helppo diagnosoida itse, koska siinä on erikoinen outo tunne jaloissa tai jalkaterissä. Se voi esiintyä kipuna, kuumotuksena, kihelmöintinä, pistelynä. Joillakin voi olla hyvin kylmät jalat, mutta sille on niin ominaista se, että on pakottava tarve liikuttaa niitä jalkoja ja se helpottaa sitä vähäksi. Ja yleensä se ongelma ilmenee aina sitten illalla, just kun pitäisi mennä nukkumaan, tai sitten alkuyöllä. Mutta tämmöiset ihmiset pystyy hyvin nukkumaan sitten aamupuolella yöllä. Mitä voi ihminen itse tehdä helpottaakseen hyvää unta? No ensinnäkin tietysti tämmöiset unihäiriöt kannattaa sitten tutkituttaa lääkärin vastaanotolla ja niin kuin levottomat jalat, oireyhtymä on sellainen, että sitä voidaan hoitaa lääkkeillä. Uniapneassa sitten taas vastaavasti tietysti pitää miettiä sitä, että voiko esimerkiksi painonhallinnalla vaikuttaa uniapnean vähenemiseen. Siinä voi olla sitten esimerkiksi CPAP-hoito, eli tämmöinen ylipainehengityshoito, laite, joka pitää apneat poissa. Tietysti jotkut lääkkeet voi aiheuttaa tai auttaa niin päiväväsymyksen hoidossa. Ja unettomuudessa on sitten paljonkin keinoja, mitä itse voi tehdä, eli edesauttaa sitä hyvää nukkumista muuttamalla omaa päivärutiiniaan, keskittymällä hyvin elämäntapoihin. Esimerkiksi ravintoliikuntatekijät on tärkeät. Ja sitten miettiä sitä, että minkälainen niin kuin se iltarutiini on, että minkälaisia ajatuksia liittyy nukkumaan menoon. Ja moni ihminen tekee juuri sitä, että yrittää kovasti nukkua, eli pitäisi niin kuin luopua siitä ajatuksesta, että minun ei ole pakko niin kuin nukkua. Eli tavallaan, jos vuoteeseen mennään eikä uni tule esimerkiksi 15 minuuttia, niin nousee sieltä ylös ja valvoo jossain muualla. Eli jos jatkaa siellä sängyssä pyörimistä ja yrittää sitä unen tuloa, niin ahdistuu tosi paljon ja on erittäin vaikea sitten niin kuin rauhoittua, koska elimistö käy niin kuin ylikierroksella. Eli jos valvoo, niin valvoo sitten muualla. Ja vasta sitten kun alkaa niin kuin nukuttaa, niin menee sinne vuoteeseen. Kiitos vihjeistä, Susan Pihl. Kiitoksia.